Moi, elikkä hyvää äitienpäivää ja niin, koska tunnetusti Siikasalmessa varmaan äitienpäiväkonsertti siis tänään ollut, tai ei kun, niin me ollaan edelleen, eli se ei vielä ollut. Ja äiti tulee kuulee noin normilaulut, niin minä päätin ottaa tällaisen asiaan liittyvän laulun, mikä ei todellakaan ole äitienpäivälaulu, mutta mun mielestä sopii tähän aiheeseen oikein hyvin. Joten täältä se tulee. Eli sellaista, koska äiti on yleisesti töissä, keittiöllä, koululla, joka paikassa. Joten kiitos siitä ja hyvää äitienpäivää. Heidoo!